Käykö käy sitä riisun vähän, hei pojat? No, risuva. Oota hetkenä. Nyt se nimittäin lähtee. Hei, mulle kaapeli kisoo. Ei kuulu mitään. Hei! Kaapelikanava. No, kerro mitä. Kaapelikanava. Saakos? Vitun kova. Mut jos haluatte, että ette halua, että mie laitan näitä vittu tästä, mutta on ihan sama. Hei! Nyt! Löy! Vaikka on hulluna humalassa, kun tarkastan viron asteen. Joo, ihan vitun kännissä. Hyvä ja muu. Selvi palla. Yes. Hei, tuon. Lähdetään lyyrään. Mikä on pika eka biisi? Ihan sama. Miten sitä on mahdollista? Ai niin, tässä on tää erikoisklubi. Jukka, ette saa mun sinne! Vittu! Jukka on paikallaan. Kaapeli menee tuonne, mennä pitääkin. Juu, kyllä se. Hetkinen. Se on. Otetaanpa uudestaan. Jukka! Sinusta mä haaviin. Joko minä olen ihan tuhannen kännissä. Hetken. No me ollaan kännissä kyllä. Kyllä mitolle. Ani niin. Joo. Joo. Ota. Istua ihan oikeesti. Joo. Soitte yks biisi. No. Viiniä. Riikiä? Viiniä. Viiniä? Niin. Vittu. Sitten alkaa. No, mikä? Viinibiisi. Tämä tuttu, tämä on... Ota vittu, muotu nimiö. Fuck. Sama niinku tämä Rock Record. Elikkä tämä tuota, tämä siis ei siis sama vaan tuolta toisista unohtu, kun tää on... Petri määrän tempo. No.
Nökkä taas kun lähtee. Joo. Mun intro menee. Okei. Laita vähän. We got
Sorry. And I'm waiting now, it's cloudy days, lining on the sides of me. Vittu, minä ihan nyt menee vitulle. Mulla siis. Sorry. Mutta mennään tästä helpommasta. Let it be. Let it be. Let it be. Ja meillä on aina tilaa.